Banditti. Toisella mieltä pummi. Trickers. Ja tähän nurkalle udossa ne tekevät kohta ne viimeisen virheen. Pikkeri ruokaa. Ja väisty liikkeet hallitsi mun elämä. Se tappoi itsensä sen ystävä. Kaikki huo. Hän on Ano Healthy Park eri värisiä riippuen siitä tavarasta. Ehkä tipoa sen. Siniset on vissi jotain tykkää. Valkoiset, onko sen sitten piikit? Joo, ei siellä olekaan mitään, mutta se on tykkiä piikki. Jättä. Hei. Mikäs bugee? With your progress. Yes. Oh yeah. Yes. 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 No vai vittu. Mä ampuin se. Takaa johonkin. Viis humansia jäljellä. Kaikin sä et seissä käynyt auttamassa. Ei. Ei ollut tukka. Tuu mitään porukka. Ainut niitten herroa ja kukka ei tässä haluu parasta. On se kyllä ymmärrettävä. Vittu sä, kun olit niihin piikkeihin. Joo. You are nothing! Heikko tikkari vissi. Joo, joku vissi ikkunalta ampu haalikolla. Ja millihaupa. Kuulemma hupsista. Tuo. No keltainen healthy bar. Se on tiikoja. Take the place down! Ei oo enää. Näinkö päätteli? Ah, niin on Marie siellä. Se kuulosti siltä, että se ei ole edes yllättynyt. Tulee vaan se, what ja? Sentry meni rikki. Charge! Tämä apina ei pääse tästä ikkunasta hyppimään. Eikö tämä apin? Tämä on meidän piirin. Eikö hän maalle joku kohdalla? Ei mun päässä. Maalle ei voi muutenkaan kivet kovereet. Tämä on edessä talonhelmiä. Kummallakaan ei grinderi eikä maalle, koska siellä on kädet täynnä.
Digger ja Boomer on nyt siinä, että ne voi käyttää sen taas. Onko Butcher? Periaatteessa pystyy. Ei siellä mitäs vissiin mitään ongelmia ole siinä. Se on yhden kerran ase, mitä se käyttää. Tarkisin. Se on ennenkin varmaan joku satana lihaa kirves. Onko siinä vaalea sininen tuo tyyppi? Eikö siellä on vihreä helppari myös? Se on se vihreä helppari on se tyyppi. Tänne on diikko, valkoinen tyyppi. Ei helvetti, se pökki ampuu se. Kuikkeni kyllä kuikki hordessa tai kampoissa. Mikä hyötyi tässä? Pääkuikke. Kukku! Ammuttaa siihen päähän on pää. Vittu kaas verspäällä se räpsätin pää vaan kuikki. Mulla on jo toinen rivi. Se on tässä. Incoming frag! Revive me! No vaan jumalauta, mikä tykkisota saatana. Sehän oli jättä. 45 sekunti. Silverback destroyed. Sattuu saatan. Destroyed.
Nyt saatan. I am pleased with your progress. Vissiin joku. Saatana. Sinne meni. Mikä tappo kiristyri. Eikä ne kestä ton ikkunalle kiipeillä. Mietin vähän aikaa, että minkä laki se ovi oli out. Ohilee tuo kierretön granaat. Tee.
Somebody come and revive me! Mitenkä lähellä nyt ne pitää olla, kun se tunne palaa? Mitenkä kaukaa kukka lähtee tulemaan? Granaatti lentää niin. Tinkkeri ja boomeri lähtee vaan juoksemaan. Ah, Markus on viisi, se ottaa tykin. Tuota pistää vasta. Tällä olisi tuossa kampanjissakin käy. Voi perhe. Näytetään mistä mankisiks. Attack! Yoink. Tää ei vissi oo hirveesti mitään, mutta mitä minä voin tällä tuhoa. Täällähän on seinä tänä granaatte. Wire destroyed. Joi. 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 Paljon sä saat meitä? Ne kaikki. Wire destroyed. Seinä mure. Looks dead enough to me. It's up to me. Looks dead up to me. Okei. Locust. Tätäkin nyt tulee naamassa, että vähän aikaa pyöri ja sitten kush. Lähtee pituun vahvilla helvetti. Nyt semmonen pikku korotaksi. Paljon geareja pitää, kolme heroita.
Silverback destroyed. Tää vittu, minnekä asu se pano on päästy? Pommitetaan päältä, oliks me jos on tälle enää pitkättää töitä? Ja varmaan jos on tässä ampu suoraan ylös. Mä en ole sun läskin perse. Sulla ikkunalla. Wire destroyed! Tää vittua, missä se huutaa siellä? Tää on viimeinen. Mitä vittu sille kierrille siellä ikkunalla kävi? Vittu kun alas. Sun me ammuttiin kyllä hervisti ohi. Ei se oo missä kato XP. Okei, okay, tuhoantui joka tapauksessa. Eikö se sinua tappanut? Asuttu tässä. Mulla puuttuu ainoastaan tuosta se viimeinen kulma tuosta healtibarista, yläkulma. Jäljellä, mutta siellä on Do ja Bear. Mitä tuo on menikö? Minä soin sen ite. Diggerin. Mielenkiintoista se ei laskenut sitä tohon listaan, että se olisi kuoksi.
Mikä se on? Aivovam. Ampuu tuon koko seinän läpi. Markus on täällä, se kukaan vitu tuolla ikkunalla. Se on se esin lämmöven. Ain't so tough now, are you? Tero. Tomisi meni siitä roita. Forever. Me now, Void. Don't chase. Not so tough, huh? That's just a name that used to be true. That's not it. Ihan niinku unohti. Ihan niinku unohti, että mitä oli tapahtumassa. Jes, se silverbacki hän tuli. Panokset sitä hammurattaa vissi. Yes.
Saatana. Mutiloi. No aikana kun mä hakkasin siellä mun aseella jumit. Ja kun hakkasin aseella vaan päätä. Mitä vittu se mukaan meni ohi siitä? Mitä helvettiä? Ne jätti vaan silverpäin. Repii vaan. Ammuttavan toisi. Kun on friendly fire. Saatana vittu. I am not your queen. You are not. Pieni aha space. Hehehehe.
protect me! Charge! Dig! Dig! Die! Saatana, ne sattu. Joo, mä tein. Charge! Juoksee toi sun. Mä vaan painoin mun A:n pohja. Vissi löytyi jo itelle jonkun turkan tos. Ihan siihen jummi. Vielä yks 10 tonnin expa enää puuttuu siitä, että saa uuden level 97. Tämä on kyllä yksi erikoisen hyvää kenttä. Tää on sen koko meistan paskaksi. Ei oo hirveen viisaa brändi. No mitä oletatko ne on strandettu? En mä tiedä, että se on varmaan ehkä ainut 2-5 tästä randista, jota minulla tulee mieleen, on Franklin ja se, mikä tässä kolmosessa näkyy, se kuka päästää sen niitten beissiinsä. Just tämä satana huppu female. Sillähän oli ammo boxe ja vaikka muuten jakka takavarassa keskellä sota-aluetta. Eikö helvetit nämä on tälleen? Kolmosen sieltä femaleita saat hyrvästi ammolaat, kyllä Franklinilta käy tulee auto. Mitäkö sillä autolle tapahtuu? No jättisit, sinne jättisin sinne tinkään, joo. Eiku jät... Eikö se ollut eri alku? Eikö Junkrati hajonnut sinne satana missä lämpöt? Ai niin, ja sehän jos sinne lämpöt pitäisi niin tallo. Se mikä Tinkat Stationilla on, niin se on armoroitu auto. Oli Markuksen auto. Oli Markuksen oma auto. Ei oo semmonen mikä sillä on nelosissa näkyy siinä satana tallissa. Onko just duuna? Jota usko Erkki. Let's dance!
come! Ai vittu, se revivaat. Sitten vissi olla ihan perskiinsin. Joo, se pitää olla ihan siinä kiinni, jos haluaa tappaa. Ymmärtäähän sen. Muutenhan tikkerisi olisi overpower. Minun mukilasi ryhmä. Kun Tommi joku ruumi siellä ja sen päät yhdessä aita yli, et näytty se, että se koittaa tiivetä, mutta se revittiin takas sinne. Ratchetilla on nälk. Siikä ei oo turvassa sillä. Lähtikö se viimeinen sinua päin, va? Ei tiedä, kun muutamia piikkejä on. Not the mass speed. I am pleased with your progress. Yeah. Plus sitten se tulee neljän päkis. Vittu, kun ne kaikki tuolla. Okei, pesi on tuolla, joten... Mä vittu, ne meni tuonne takatykkeihin. Pitääkö kanttuksen heittää? Jos mietitään, entä olis ottanut Beast Rider? Raidataan Beast. Jotain kyllähän hirveetä siit kuule. Incoming! Somebody! Help! Se oli niitten kanssa. Hän karvan. No mitä vittua?
jotain ikkunassa. Oh yeah. Locus. Forever. Ei vittu no B-Starter. Jumalauta. Ai tämä voi sprintata. Se tiedä missä? En. Mutta en se baui. Tämähän kiitää kun raketti. Karkuun! Vittu kun hordetta minuut näin. Saisit juosta henkes edestä. Se on sen tapu. Hammer pusher. Joo, tää pyrkää mun katolla ampus. En mä tiedä, että se ampuu Downy Boygi. No se on vossa olla mulkku. Niin se A... Niin se A... Joo, mulla on kolmas. Niin se A ei pitäis targettaa sitä, mikä se spottaa. Halloween Tempto Attack Tyy... Ah niin joo joo. Se on vaan mennä sitä, että sä voit itse lähteä ajamaan paskariin, kun se... Joskus se vaan tuntuu itse spottaamaan jonkun sen aloitaan tuossa. Jos se et spottaa mitään, niin se vissiin antaa sulle punaisen pisteen, mitä sä itse ampuu. Niin kun se antaa sulle pienen indikaatio, että minä ammun nyt tätä. Tää ei kai sen päätin tonne, mutta tää on nyt muu. Destroy! I'm down! Here goes the go! Fire me! Fire destroyed! Tässä näkee tuota tykin sille, että se näkyy pää. Onko se edes päällis? On. Onko se sisällä se tykki? On. No sininen tällä kertaa. En ole tottu se kuulees. Ootan sitä kais. Kyllä se varmaan tostas. Muutama tukee täältä ja Markus ei varmaan näykään tuolta. Yeah,
Menkää revi vaan. Ei sitten! Ampuuko? Ampuu vissiin tos tykki tuolla, niin saatanan koulu. Revive me! Fire destroyed. Ei syvä kukkaan ikään pelasta. Can I get some help? Niin kato nyt tavaa Mariiden lähettivät pelasta. Ei oo sen parempi. Jo varana parempi. Me lähdetään tavan kerran. Onko se viimeinen siellä tykissä, vaan? Ei se kyllä täältä. Varmaan mietti aika pitkin, että mun käs helvetti se tämä. Sillä on ne molemmat tans. Frag! Frag? Mä luulin sitten tuolta. Oliko joku tänne? Mä katsin, ei oo menossa. Mä huone ei oo tarpeeksi iso meille kaikille. Kiari menee tutkii yhden huoneen, kun siinä tukunoo. Kuuluu vaan hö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 h
Siellä peitissä on siellä roikassa yks. Olisi tossa ikkunalla joku. Sandra tykis. Helvetti. Ai vittu, mä ammun itteni. Kopi. Menikö se edes downi? Ei. Ai vittu, se on muuten sähköpiste, jota me ei saa rikottua niitä. Catch me if you can. Ovi on auki. Hei. Hei. Joo.
Humanity's last stand. Alta puolen väliin jää vielä haappa. Vissi hirveessä satut. Ei. Cole ja Sam ei lyö tohosia granaateja. Kummalla on parempi granaatti. Tai kovempi pää. Väliin kun molemmat kuolee näköjään. Loppu se wow. Nukilä ammutti. Vittu se löysä. Mukavasti menee beissi joutu. Se ei se enää näkyy tähän jotain. Katoppa se kuva, kun sä koetat kiivetä yli tästä. Mä korvaan joku Markus taas. Tää se on Markus, mut se hyppää alas sitä palikalta. Niin me käytännössä hypätään tosta alas. Me ei mennä niinku poverin siihen. Mut tuota nyt ei periaatteessa varmaan oo edes tota puhua missään, mut sitä täällä. Siis kohdissa, missä jo teet tehtyyn kampanjissa, niin ei kyllä siihen anna sulle kumpaa sitä, kun tekee se automaattisesti. Mut sitä mä yhdessä en tuossa miettiä, kun se tekee joka tapauksessa itsestään sen pienen loikan sinne alla. Ammut minut. Syös. Oh, we found. Kuinka torne on? Onko me saada yli 3 panosta? Digger. Enti. Locus. Forever. Onko boomerin mukaan pienempi ammattapasiteetti? No varmaan syystäkin. En tuo sen jälkeen mikään, kun satana on liekin heti. Missä se on jo pehmi boomeri? Ei vittu, missä se on? Grinderi. Eihän mä tarvitsis grinderi tää mitään, mutta ihan omaan base ja ampua siihen. Se on varmaan aika vaikee tehdä tuo grindri, koska joko sitten ei pysty ampua downista, tai tekee sitä aikamoisen downista.
Tai jos se pystyy ampua downista puoliksi, niin hän saa ilman tarvitaan itki. Kaks saatanan boomeria tulla ja ne ei voi edes pistää tänne. Markus vois käyttää kättä tuon. Minä annan sen vähän rottamaisemman käden. Tää vittu, menikö se mukaan tauni? Yhdestä lyödistä. Onpa jo vanha mies. Mitä helvetti? Minä olen rämpyttä, kun minä olet, että se menee varmaan 3 tai 4. Niin, älä minä ei, mutta se värsää sitä ensimmäistä. Mitä se vanhu ei tää enää staminaa olla Hoffmanilla. Mä annan sen puhelimen, telefon. Huumorille ei jopa opetettu, mutta on ihmisille telefon. Tai mitäkö sä annat tänään teistä? Mä viisi jälkeen tämän paremmin. Kertoo siellä. Joo. Oh, mä niin sen saan setääni. Kaveri. Tikkeri sytty tulla. Kärisetty. Meillä hammerataan. Ei siellä ole se yksi tavallaan gear ja sään. Byrne. Sillä ei ole vissi aseita. Aseita tuossa. Sillä ei ole vissi aseita tuossa täkkoon, missä se buu. Sillä näyttää kaukaa sen juoksutyylin häiriköitä. Ei se itse halus lähteä juoksemaan tykkiä päin, niin se meni siihen downisen tykkiin. Prato huuto, miten voin? Telefoni ainoastaan täällä. Die. Fire
mäkin suoraan muuten päätä. Niin sitä on, mutta... Mä kiusattaa vittu. Mitä vittua? Miten se nyt enää osu niin? Onkittain nuo one-shotit. Mä vittu siinä troikassa. Reskotte tuossa mannekuunilla. Tää vittää sitten ehkä. Se on kylmä. Vaan se. Mitä se katto? Miks se katto? Tuo, eikö se tykkä käänny tähän kohtaan? Mä enääkö sitä, että se tykki kaattuu vaan tuonne takaa seinämään? Oli väärille kuin. Mä laitan mikä tykki. Taas kerran kesken. Mitä tää boomeri täs? Ah, minulla se kuva on nyt siellä lipuulla. Siellä kahden tornin pylvän luon. Se on, mulla se boomeri juoksee tästä ohi. Saa. Mä saan se uuden level. 97 ja alkuosa. Vielä kakki.